Huomenta kaikille. Kello on nyt vartin yli 10. Ja tänään tulee siis My Day. Ja me lähdetään nyt 11 ensin huittisiin. Mennään hakemaan mulle aurinkolasit ja viedään mun parit housut lyhennettäväksi. Ja sit mä käyn kaupassa ja sit mä menen sieltä suoraan 8 metsämaalle. Ja mä en usko, että tänä aamupäivän aikana tulee pahemmin mitään videoita. Joten me nähdään varmaan 2 aikaan metsämaalla. Silloin nähtiin Juliankin taas, mutta nyt pitää ruveta vaatettaan, koska mulla tulee kamalle kiire, koska mä oon tämmönen tämmönen niinku pitkä nukkuja aina, niin joten nähdään taas. Moikka! Mä pääsin nyt metsämaalle lopulta huittisista ja kaikki autoilijat kattoo mua pitkään, niin mä kuvaan täällä itteeni. Mä odotan nyt tässä Julia ja Nanaa tässä lähikaupalla. Ja kello on 2:30. Mulla on kivat ostokset täällä. Tehdään vähän haasteita siis tänään. Ja tälleen. On aika edustajan näköinen. Täällä on ihan pirun kylmä oikeesti. Mutta joo. Nana ja Julian pitäisi tulla aika pian tuolta. Ellei ne oikeesti tosi hitaita kävelemään. Niillä on kiva koko ero muuten. Kävele, kävele! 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 Mulla nyt vaan täällä jutellaan hienoista poika-asioista. Joo. Sitten illalla me mennään bailaamaan. Ja sit meillä on noin haastettu. Julia kuolee. Tai sit se on mä ketä en kuole. Mä en oo koskaan Mä haluun oksennuspussi sinne. No mitä väliä siellä on, kun menee kaikki viemäriin. No okei, ei sillä ole mitään väliä. Oi saa. Siis. No tätä hyvää biisi. Joo. Mä muistan silloin viime kerralla, kun me tapeltiin jos sunkaan tosta kellosta, että miten se oikeesti on. Mitä haistelee täällä kaikkea? Suus. No toks se olisi hyvälle? Nora Pirtelö. Chilikebappia. Chilikebappia? Joo, sillä se sanotaan. Tarvita yhdyntää, eikä luovuvo tarvitse synnyttää. Sirkka ja Seppo. Juho on tuolla pihalla. Nyt täytyy mennä. Mennä kuvaan. Mene Juho. Jauhelia. Te. Huomenna syödään jauhelia kastiketta. Sä oot tehty tuossa pakettia, että mä karvan sen kylkeen. Hei joo, eli keitäs pakettia huomenna? Mä en osaa. Ruoka vastaava. Ketäs pakettia? Pikkusisku kuolee nälkää. Tänne. Tää on vähän parempi. Mene nyt kuvaa mua. Joo, mua koira. Mitä sä heitit? Hei, tää on toi... Jom... Akkeeni Machule! Mitä sä laittaa? No joo, todellakin. Nyt meitä ärsyttää kaikki ihan hirveesti. Me kävellään Julialle päin taas. Ja
kaikki on oikeesti ihan päin pyllyä. Mikä meidän nappii? Kaikki on ihan shittiä. Moi, minun edut takaisin kotiin. Mun pikkosisko voisi tulla, niin se saisi meihin kaikki. Laita sitä lisää! Laita sitä lisää! No maistuu hyvältä. Remu muistaa aina rasuttaa. Remu muistaa mut bebanteenista. Remu aina rasuttaa nenää, se tekee hyvää sun nenää. Kyllä me näkyy yläkin. Remu on hitoon kiinnostunut meidän jutuista. Kaikki niin. Todella mukavaa, että pääsitte paikalle Pertti Eräriikä. Meillä on täällä vielä kovat bileet, mutta me kumminkin varmaan arvata jo nukkumaan. Sanokaa hyvää yötä. Nana on joku aloittava. Julia siivoo täällä. Pitää mennä joku vitun visitikkokratia. Hei, noin mun! Mä sain nää tupakka, hei se mulla ei kolme. Tupakat! Julia, no, missä se pakki on? Ai, kato jossuu. Ja huoneessa on kaksi, taas on rikkinäisempi. Että sä oot nukkua samalla paitsi mulla kuin ton kanssa. No en nuku! Sä oot toisen sen alle puhuin. Sä hänet mun kanssa nuku! Siinä ei mahdu kakkotia. Ja tässä on ollut tää My Day nyt teille ja mä kyllä tehdään vielä jotain randomi videot huomenna, mutta te näytän niistä joskus vaan nakkiapapu. Nakkiapapu? Häh? Eikö nakkiapirnumuusi? Se on nakkiapapu. Nakit ja paput on hyviä oikeesti. Perunamuusikko parempaa. No ikävä.